No heippa kaikille. Otetaanpa energiapäivitys tähän hetkeen. Mä oon tehnyt kerran muistaakseni aikaisemmin korttitulkinnan shakkipelistä. Jossa esiintyy shakkilaudan valkoinen ja musta maa. Ja nyt lähdetään katsomaan energioita tähän hetkeen neuvoksi. Katsotaan ensin, että mikä on tilanne tällä hetkellä meidän valkoisen shakkimaan osalta. Mitä meille halutaan näyttää? Tällä hetkellä. Päiväunien aika. Katsotaan sitten tarkemmin. Mulla tulee tästä. Me ollaan varmaan kaikki tämän shakkipelin valkoisen maan voiton puolella. Me tehdään töitä sen hyväksi. Ja meidän kohdalla se, mitä me voidaan tehdä, on päiväunet, eli unelmointi. Eli manifestointi, koska silloinhan kun me nukutaan päiväunia, daydreaming, silloin me unelmoidaan, luodaan mielikuvia siitä paremmasta tulevaisuudesta. Tyytyväisinä tietäen, että kaikki järjestyy. Katsotaan lisää vielä. Mitä meille halutaan kertoa? Tästä toisesta. Toisesta shakkimaasta, joka on tietenkin musta väriltään. Neuvoksi meille, opastukseksi. Ohjaukseksi, rohkaisuksi, voimaksi, iloksi, rakkaudeksi, korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi, valosta käsin. Mikä on neuvo? Peace. Rauha. Meillä on rauha tämän asian suhteen. Me voidaan olla rauhassa tämän asian suhteen. Katsotaan vielä tarkemmin sitten. Katsotaan vielä tarkemmin sitten nämä merkitykset. Mutta lähdetään kysymään vielä tarotkorteilta. Neuvoa. Opastusta. Ja mä katson näidenkin korttien tarkemmat merkitykset sitten vielä tuosta ohjekirjasesta. Otetaan täältä tämä hetki, menneisyys, tulevaisuus. Näiden energioiden tilanteelle, neuvoksi, opastukseksi, ohjaukseksi ja meidän korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi. Mikä on se neuvo tähän hetkeen?
Kiitos, kiitos, kiitos. Vielä kerta sekoitetaan kuulemma. Maljojen kasi. Kävely kohti tyynempiä vesiä. Tuli sieltä pakan alta. Sitten otetaan tämä hetki. Hallitsija. Mulla on semmoinen olo, että me ollaan hyvissä käsissä tällä hetkellä. Menneisyys. Kuu. Piilossa olevat asiat. Entäs tulevaisuus? Maljojen kolmonen. Sitten meidän fokus. Maljojen nelonen. Lähestymistapa. Miekkojen kutonen. Ja oppiläksy. Miekkojen kasi. Ja sitten mä otan kameraa taaksepäin ja lähdetään katsomaan tätä läpi. Ja katsotaan myös samalla, että tarviiko meidän ottaa lisäselventäviä jollekin korteille. Mutta pistän tallennuksen hetkeksi poikki. No niin. Eli neuvoksi sakkipelin valkoista maata koskien me saatiin time for a nap, päiväunien aika. Ja tämä tarkoittaa tässä ohjekirjasessa uudistumista. Siitä sanotaan niin, että nyt on aika astua sivuun ja levätä. Ja antaa maailman huolten mennä. Mikään ei ole yhtä tärkeää nyt kuin lepo, irtautuminen ja neutraalius, puolueettomuus. Ole valmis siihen, että annat unelmiesi ja ideoidesi virrata lävitsesi. Eli sitä halutaan korostaa nyt sakkipelin valkoiselle osapuolelle, osapuolille, valotyöntekijöille, että nyt on aika manifestoida. Ja me luodaan nyt tällä hetkellä se meidän todellisuus. Ja on ihan valtavan tärkeää, että juuri nyt me annetaan niiden huolten mennä ja me irtaudutaan niistä. Nyt on ihana aika, nyt on kesä, meillä on valo, kesän lämpö, kaikki kauniit asiat käytössä tässä hetkessä. Ja on näitä tärkeitä portaaleja, joista seuraava on sitten auringon pimennys. Ja tätä korostetaan. Tämä on ihan valtavan tärkeä aika, mikä meillä on tällä hetkellä, niin että me suunnattaisiin sinne meidän unelmiin, siihen tulevaisuuteen, siihen hyvään tulevaisuuteen ne meidän ajatukset ja irtauduttaisiin ehkä jopa siitä, mitä me nähdään meidän ympärillä tapahtuvan. En tarkoita sitä, että me ei tehtäisi
asioiden hyväksi fyysiselläkin tasolla paljon ja koko ajan. Mutta tällä kortilla nimenomaan korostetaan nyt sitä meidän mielenvoimaa, sitä meidän manifestointikykyä. Ja silloin kun viestit tulee valosta, niin ne on hyvin rauhanomaisia, kauniita, kannustavia. Ja me saatiin neuvoksi tälle meidän, koskien tätä meidän toista sakkimaata, rauha. Ja tästä rauhakortista sanotaan tässä ohjekirjaisessa niin, että tämä tarkoittaa radikaalia hyväksyntää, rauhaa. Ja tämän nyt voi ottaa muutamallakin eri tavalla, eli en malta olla sanomatta sitä, että tämä tilanne tulee vaatimaan ja vaatii monien ihmisten hyväksyntää, näiden asioiden silmiin katsomista, sitten kun se totuus lähtee sieltä paljastumaan. Ja siinä meitä pyydetään ehdottomasti suuntaamaan meidän ajatukset rauhaan. Edelleen me luodaan sillä meidän toiminnalla, niillä meidän ajatuksilla se meidän tulevaisuus. Ja tästä sanotaan näin, että nyt on rauhallisuuden aika ja hyvinvoinnin aika väliaikaisista olosuhteista huolimatta. Vaikka elämäsi musiikissa olisikin tämmöisiä, niin kuin, miksikä tämä sanotaan, riitanuotteja, nuotteja, jotka ei ole vireessä, niin kaikki tarkoittaa sitä, että sun on aika kääntyä sisäänpäin ja hieno säätää tätä sinulla käytössäsi olevaa erityistä instrumenttia, joka sinä todellisuudessa olet. Löydä harmonia itsestäsi. Äläkä katso ulkomaailmaan, voidaksesi saada varmuutta. Tämäkin menee ohi. Ja jälleen kerran elämäsi täyttyy kauniista musiikista. Eli silloin kun nämä viestit tulee valosta käsin, ne on aina kannustavia. Ja tällainen neuvo me saatiin nyt niin, että suoraan sanottuna meidän katse käännetään jo tässä kohtaa tästä sakkilaudan toisen maan energioista niin, että me suhtauduttaisi tähän rauhanomaisesti ja kauniisti. Ja löydettäisiin se harmonia meistä itsestä nyt tällä hetkellä. Ja tässä sanottiin, että älä katso ulkomaailmaan tällä hetkellä, voidaksesi saada varmuutta. Eli meitä kehotetaan nyt olemaan jopa katsomatta tätä toisen osapuolen energiaa sen enempää. Sitten pakan pohjalta meillä tuli maljojen 8. Numero 8 tarotkorteissa tarkoittaa tuotteliaisuutta, ajanjaksoja. Se tarkoittaa myös vallankumousta. Ja se tarkoittaa sitä, että kehitys saadaan aikaan tällä hetkellä näkymättömällä tasolla. Ja näinhän se juuri on. Me ei välttämättä nyt nähdä edelleenkään. Ehkä enenevässä määrin nähdään myös fyysisin silmin erilaisia tapahtumia, erilaisia paljastuksia, näin poispäin, mutta kaikkein tärkeintä on tietää se, että sitä kehitystä saadaan ja on saatu
aikaan siellä näkymättömällä tasolla. Ja tämä tarkoittaa myös eteenpäin siirtymistä, menneisyyden taakse jättämistä. Ja tämä on lupaus uudesta, kauniista tulevaisuudesta. Esimerkiksi henkisesti täyttävästä rakkaudesta. Eli siitä, että se tulevaisuus tulee olemaan henkisesti täyttävämpi meille kaikille. Aamu sarastaa jo. Uusi aamu. Näin kauniisti kerrottiin se koko tätä tulkintaa alustava energia, eli se pakan pohja. Ja tähän hetkeen me saatiin hallitsija. Ja tätä mä nyt vähän selvennän sitten. Otan tälle lisäselvennyksiä, koska mulla tuli tästä ensimmäiseksi olo, että me ollaan hyvissä käsissä. Hyvän hallitsijan, hyvien hallitsijoiden käsissä. Tai sitten niin, että jotain muutoksia hallitsijoiden osalla on tapahtumassa, koska tämä tuotiin tähän hetkeen. Mutta tämän hallitsijakortin toinen tarkoitus ja merkitys on tarotpakassa järki, logiikka, kuri, rakenteet. Ja tämä on semmoinen erittäin maskuliininen yang-energia. Ja tämä hallitsijakortti on sellainen, että tämä voi negatiivisessa merkityksessä olla esimerkiksi narsistinen tai aggressiivinen, erittäin itsepäinen. Eli tässä on niin kuin liikaakin sitä maskuliinista energiaa. Ja tämä hallitsija on ilman hallitsijatarta semmoinen diktaattorimainen. Eli tämä maskuliininen tapa tällä hetkellä johtaa on vallalla. Mutta tulevaisuus näyttää jotain muuta. Eli hallitsija tarvii aina sen hallitsijattaren. Hallitsijatar edustaa sitten taas yin-energiaa. Ja yhdessä nämä kaksi täydentää toisiaan. Silloin kun hallitsija ja hallitsijatar näkyy yhdessä pöydällä, niin siellä on sen maskuliinisen ja feminiinisen kaunis tasapaino olemassa. Silloin voi olla kyseessä mies ja vaimo. Mutta tässä hetkessä näytetään tätä pelkkää maskuliinista energiaa. Niin mä otan tälle muutaman selventävän kortin. Eli näyttäkää vielä lisää meille tästä. Mitä te haluatte kertoa tästä hallitsijasta? Mikä on tämän kortin sanoma? Hallitsija. Jos tähän on jotain lisättävää vielä. Lisäselvennykseksi. Torni. Eli kerroin jo, että tämä hallitsijakortti tarkoittaa logiikkaa, kuria ja rakenteita. Ja nyt tämä torni, tämä itse asiassa riittää selvennykseksi, eli sitä tällä nyt haluttiin kertoa, koska tornikortti tarkoittaa myös rakenteita ja rakenteiden sortumista. Ja tornikortti tarkoittaa myös sitä, että se mikä on nyt tälle pohjalle rakennettu ei ole kestävää. Ja tämä kuva on nyt tähän hetkeen aika kuvaava.
Ja tämän tornikortin ajoitus on nyt. Eli halutaan kertoa, että nämä maskuliinisella energialla varustetut järjen, logiikan, kurin rakenteet on sortumassa nyt. Enpäs muuten kattonut pakan pohjaa. Kattokaa, kuka siellä on. Eli tämä tornikortti hyppäsi sieltä meille, mutta pakan pohjalta tuli nyt se hallitsijatar. Ja niin kuin just sanoin, että nämä kaksi on ne, jotka tarvii toisensa. Eli tämä vielä tiedoksi. Mun olisi pitänyt se huomata. Huomata heti, että se on siellä pakan pohjalla. Eli juuri kun siitä puhuttiin, niin se ilmestyi sinne vielä. Eli tämä torni tarkoittaa tämän maskuliinisen energian päälle rakennettujen rakenteiden sortumista niin, että tämä hallitsijatar, tämä feminiininen energia tulee mukaan. Ja siksi tämä tapahtuu. Sitten menneisyydessä meillä on kuu. Kuukortti tarkoittaa salaisuuksia, salasuhteita, illuusiota. Kaikkea tiedostamatonta, unenomaista. Ja tämä tarkoittaa ihmisiä, jotka ei näe asioita selvästi. Mutta huomaatteko, että tämä on menneisyydessä. Se ei ole enää edes tässä hetkessä, vaan se on tosi kauniisti tuolla menneisyydessä meillä. Eli illuusiot, salaisuudet, salasuhteet. Ja tämä kehottaa katsomaan jotain syvemmin, niin että siellä saattaa olla jotain piilossa. Kaikki ei näytä siltä kuin pitäisi. Piilotettuja asioita, epärealistisia odotuksia. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että jotain tulee pintaan. Et ehkä tiennyt, että tämä oli siellä pinnan alla koko ajan. Mutta niin, että jotain tulee pintaan. Ja nämä kuuluu menneisyyteen jo. Ja tulevaisuuteen me saatiin maljojen kolmo. Kolmosena tarotpakassa tämä on niin sanottu ensimmäinen valmistumisen aste, yhteen tuleminen. Ja kolmosena se on myös saamista ja vastaanottamista. Se on yhteistyötä. Tämä on juhlimisen, ystävyyksien kortti. Ja juuri näin, eli se on toisille antamista ja saamista. Ja tämä on myös sadonkorjuuta siitä, mitä sä olet tehnyt. Eli tämän vuoksi siellä tuli meillä ensimmäisinä kortteina. Nämä muistuttamaan siitä, että se sadonkorjuun aika tulee tulevaisuudessa. Ja nämä ensimmäiset kortit oli meillä neuvona siihen.
kuinka meidän täytyy nyt toimia, jotta se meidän tuleva sadonkorjuun aika olisi mahdollisimman kaunis. Ja se, mihin meidän pitäisi fokusoida. Maljojen nelonen. Eli tämä liittyy tuohon samaiseen, mihin me meidän mieli suunnataan tällä hetkellä. Tämä tarkoittaa pysähtyneisyyden lisäksi semmoista juuttunutta, masentunutta tilaa, jossa tunteet on jumiutunut. Tämä on semmoista apatiaa. Tämä ei liiku. Tässä ei ole liikkuvaa energiaa tässä kortissa. Ja kuten hänen ilmeestään näkee, niin hän ei mieti hyviä asioita, vaan päinvastoin. Se on täällä hänen toisella puolellaan se malja, josta ne kauniit värit nousee. Ja tähän me saatiin jo neuvot. Eli ei tuijoteta sitä meidän ulkoista maailmaa, vaan käännytään sisäänpäin ja keskitytään niihin hyviin, ihaniin ajatuksiin. Niin silloin kaikki paras toteutuu. Ja tällä lähestymistavalla, eli miekkojen kutosella, tämä on vähän sama energia kuin tässä, mikä meillä oli pakan pohjalla, mutta lähestymistapa tähän asiaan on kohti tyynempiä vesiä siirtyminen. Eli sinne kohti sitä meidän sisäistä tyyneyttä, niitä hyviä asioita. Ja tämä on vähän synkkä tässä pakassa tämä kuva. Mutta tämä tarkoittaa iloista matkaa. Tämä miekkojen kutonen tarkoittaa harmoniaa. Tämä tarkoittaa matkaa kohti harmoniaa. Ja kutoset on aina taroteissa, vitoset on taroteissa haasteita. Ja kutoset on aina niitä vitosten jälkeisiä helpotuksia asioihin, niin sanotusti. Eli tämä on positiivinen kortti. Tämä on huonon tilanteen taakse jättämistä. Tämä on siirtymistä jonnekin muualle, jossa on parempi elämä. Eli lähestymistapa koko tälle tulkinnalle on se, että me ollaan siirtymässä jonnekin muualle, jossa on parempi elämä, niin kuin meidän tulevaisuus näytti. Mutta sitten lisäksi myös sitä, että me siirrytään tästä ulkoiseen maailmaan ja siellä tapahtuviin asioihin keskittymisestä pois kohti sitä harmoniaa. Kohti sitä sisäistä harmoniaa, kohti niitä ihmisiä, joiden kanssa meillä on hyvä olla, kohti sitä ihanaa kesää, kaikkea sitä hyvää, mitä me nyt tällä hetkellä voidaan tässä elämässä kokea. Se on ihan valtavan tärkeää tällä hetkellä. Se unelmointi, se onni, sen kauniin tulevaisuuden luominen. Tyynille vesille suuntaamista. Ja tämän toisen sakkilaudan osapuolen energioista huolimatta, niin siihenkin rauhanomaisesti suhtautumista. Ja oppiläksynä on vielä miekkojen kasi. Ja kuten oli pakan pohjallakin, niin numero 8 on tuotteliaisuutta. Se tarkoittaa ajanjaksoja.
Se tarkoittaa vallankumouksia. Se tarkoittaa sitä ja sellaisia asioita, joissa se kehitys saadaan näkymättömällä tasolla aikaiseksi. Ja tässä miekkojen kasissa, tässä oppiläksyssä, tämä nainen tuntee olevansa loukussa. Hän on loukussa oman mielensä kanssa. Eli siellä hän makaa turvallisesti siellä omassa pesässä, omassa vuoteessa, missä hän onkaan. Ja hän kuvittelee. Hänen mielensä ympärillä on tämmöisiä mustia lintuja ja silmät on sidottu. Hän ei näe kunnolla. Ja hänellä ei ole niinku kykyä nähdä selvästi. Mutta tämän kortin opetus on se, että vaikka hän ei näe selvästi, niin siihen omaan intuitioon luottamalla hän voi päästä pois tästä tilanteesta. Eli hänen silmät on sidottu, kädet on sidottu, mutta jalat ei. Ja ne on siellä mielessä, nyt ne mustat linnut. Todellisuudessa niitä ei ole. Eli jos nyt ajatellaan, minkälaisia ajatuksia, mihin tämä nainen suuntaa ajatuksensa. Ei mihinkään hyvään. Se on se oppiläksy. Eli ei olla loukussa siinä meidän omassa mielessä. Ei olla loukussa siinä, mitä me nähdään ehkä vielä toistaiseksi siellä meidän ulkoisessa maailmassa. Se totuus löytyy jostain muualta. Se löytyy sieltä meidän sisältä. Sitten mä otan tähän väliin. Tähän väliin. Mitä meille halutaan sanoa tästä tilanteesta? Onko meillä tästä pakasta? Jaha. Peaceful resolution. Sieltä tulee kaunis, rauhanomainen ratkaisu. Se on tulossa. Ja siellähän se meidän peace jo olikin. Ihana. Onko vielä joku? Se nyt halusi ensimmäisenä hypätä sieltä vauhdilla, mutta vielä rohkaisuksi, iloksi, valoksi, rakkaudeksi, meidän tueksi tähän hetkeen pyydän. Kiitos, kiitos, kiitos. Niin, että me osattaisiin toimia oikein, että me nähtäisiin tämä juuri niin kuin meidän kuuluukin. Mikä on teidän neuvo meille? Mitä te haluatte kertoa vielä lisäksi? Menestys. Kaikki tulee järjestymään. Mutta se voi kestää vielä jonkin aikaa. Mulla on semmoinen olo, mutta siinä on varsin selkeät neuvot ja rohkaisut. Otetaan vielä ohjausta enkeleiltä pakasta. Tähän hetkeen. Minkä viestin te haluatte tuoda meille vielä tähän hetkeen? Tähän tulkintaan, tälle videolle, kaikille niille,
jotka kokevat tämän viestin omakseen. Kiitos, kiitos, kiitos. Se tulevaisuuden antaminen ja vastaanottaminen. Eli täällä meillä oli antaminen ja vastaanottaminen tulevaisuuskorttina. Ja kun neuvoksi tuli antaminen ja vastaanottaminen, niin meitä pyydetään keskittyä tähän tulevaisuuteen. Se on ensimmäinen neuvo. Ja tästä antamisesta ja vastaanottamisesta sanotaan näin, että koko maailman kaikkeus toimii sisään ja ulos hengitystä muistuttavassa rytmissä. Jos hengität pelkästään ulos, eli annat, tai sisään, eli otat vastaan, et pysy mukana maailmankaikkeuden rytmissä. Pysyt terveenä ja elinvoimaisena huolehtimalla antamisen ja vastaanottamisen välisestä tasapainosta. Ja näin me tullaan tulevaisuudessa toimimaankin, se on aivan varma. Kiitos tästä. Katsotaan täältä vielä. Antaminen ja vastaanottaminen eivät ole olleet elämässäsi tasapainossa viime aikoina. Aivan. Eipä se ole tainnut olla. Jos olet ollut paljon antajan roolissa, sinusta saattaa tuntua, että muut haluavat vain hyötyä ystävällisyydestäsi. Jos taas olet ottanut jatkuvasti vastaan erilaista hyvää, etkä ole itse antanut samassa määrin, voit tuntea olosi kiusaantuneeksi, masentuneeksi tai jopa syylliseksi. Eli tässä tuodaan esiin se, että tällä hetkellä meillä on vallalla antajan roolissa olevat, joiden ystävällisyydestä ja antamisesta on ehkä vaan muut halunneet hyötyä, ja on olemassa ollut tähän saakka toinen osapuoli, joka on ottanut jatkuvasti vastaan erilaista hyvää. Antamisen ja vastaanottamisen määrää ei voi tasata päivittäin, mutta terve tasapaino on mahdollista saavuttaa. Kyllä. Ja täällä oli se työntävä yang-energia, se maskuliini-energia. Ja sit sieltä pakan pohjalta tuli tää vastaanottava yin-energia. Eli tässä sanottiin, mä toistan vielä, terve tasapaino on mahdollista saavuttaa. Tämä tornikortti on tullut tähän hetkeen. Voit antaa joka päivä jotain. Aikaa, rahaa, lahjoja tai vaikkapa kauniita sanoja, odottamatta mitään vastineeksi. Samalla tavoin voit ottaa joka päivän hyvillä mielin vastaan, kun joku tarjoaa yllättäen apuaan, haluaa lahjoittaa jotain tai sanoo sinulle jotain kaunista. Kiitä saamastasi tuntematta hämmennystä tai syyllisyyttä. Jos olet jossain ihmissuhteessa pääosin antajan roolissa, ilmaise omat tarpeesi suoraan ja pyydä apua, kun sitä tarvitset. Eli
tässä annetaan neuvoja ensinnäkin meille nyt, että me toimittais nyt ja alettais jo toimimaan, ja niinhän me toimitaankin jo toisiamme kohtaan näin. Nyt on meidän aika manifestoida tämä antamisen ja saamisen aika, joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää muistaa, että me voidaan antaa joka päivä jotain. Tehdään sitä joka päivä ja keskitytään siihen. Aikaa, rahaa, lahjoja tai kauniita sanoja, niin että me ei odoteta mitään vastineeksi toisiltamme. Ja samaan aikaan muistutetaan siitä, että me otettais myös joka päivä hyvillä mielin vastaan. Tällöin tämä toteutuu. Joku voi tarjota yllättäen apua, joku voi haluta lahjoittaa jotain, tai joku sanoo jotain kaunista. Ja se, että me kiitetään siitä, mitä me saadaan, meidän ei tarvi enää tuntea hämmennystä tai syyllisyyttä. Jos syyllisyys nousee siitä saamisesta, niin silloin siellä on juuri näitä vanhoja asioita, meille opetettuja asioita, niin että meidän kuuluisi olla aina vaan antajan roolissa. Mutta jotta tämä torni hetki voi tapahtua, niin nyt tämä lähtee meistä. Syyllisyys pois, annetaan, saadaan. Se on kaikista kauneinta. Luodaan se nyt toimimalla näin. Ja jos me tullaan sellaiseen tilanteeseen ihmissuhteessa missä tahansa työpaikalla, niin että me ollaankin pääosin antajan roolissa, niin tässä neuvotaan silloin siinä tilanteessa meitä ilmaisemaan meidän omat tarpeet suoraan ja pyytämään apua esimerkiksi, kun me tarvitaan. Eli nyt tämä tarkoittaa tähän hetkeen meille myös sitä, että nyt meidän on aika ilmaista ne meidän omat tarpeet suoraan. Joka tasolla. Pakko muuten sanoa, että täällä oli tämän hallitsijattaren, kun pakan pohjalla oli hallitsijatar, niin nyt kun mä nostin tämän tästä pois, niin siellä on miekkojen kymppi. Tämä on hyvä kortti. Eli tällä vielä, siellä oli torni meillä jo, mutta tällä vielä näytetään. Katsokaapa, siellä uusi aamu sarastaa. Eli tämä kertoo nyt siitä vielä, että pahin on ohi. Se on miekkojen kympin merkitys. Pahin on takana ja uusi aamu sarastaa. Vaikka tämä on hurjan näköinen kortti kuvitukseltaan, mutta tämä on myöskin positiivinen kortti. Eli kun siellä oli puhe tästä hallitsijatar tasapainosta, jonka tämä tornikortti nyt tässä hetkessä muuttaa, se murtaa tämän pelkän maskuliinisen energian ylivallan, niin pahin on ohi. Kiitos, kiitos, kiitos. Sitten tämän antamisen ja vastaanottamisen lisämerkitykset vielä. Pidä antaminen ja vastaanottaminen tasapainossa. Eli pitäkää nämä kaksi asiaa tasapainossa. Esittämäsi kysymyksen ratkeaminen edellyttää miehisen ja naisellisen energian tasapainottamista. Niinhän me just puhuttiin. Kyllä. Ja se tapahtuu nyt, se tasapainotus. Sitten kolmas. Jos haluat saada jotain, anna ensin itse. Neljäs. Määrittele, millaisia asioita toivoisit osaksesi nykyistä enemmän. Eli nyt puhutaan siitä manifestoinnista. Millaisia asioita?
Nyt kun me otetaan näitä päiväunia, kun me manifestoidaan, onko se aikaa, rahaa, tavaroita tai ihan mitä tahansa. Lausu tämä vahvistus. Elämääni tulee nyt monenlaista hyvää. Eli tässä puhutaan myös manifestoinnista. Määrittele, millaisia asioita toivoisit osaksesi tulevaisuudessa ja totea, että elämääni tulee nyt monenlaista hyvää. Menestystä ja rauhaa. Olipa ihana tehdä tämä. Kiitos. Kiitos, että sain toimia kanavana. Kiitos, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos tilaat tämän mun kanavan. Ja vaikka et mitään tai näistä kumpaakaan tekisi, niin sydämestäni kiitos siitä, että olet siellä. Ja toivon sydämestäni, että tällä tulkinnalla sain teille aikaan rauhallisempaa mieltä, iloa, valoa, rakkautta ja toivoa siitä paremmasta tulevaisuudesta, ja toivottavasti tämä auttaa teitä manifestoimaan kaikessa rauhassa, hyvillä mieli. Kiitos ja kuullaan taas pian. Moikka!